Syvällä vihreän metsän siimeksessä utelias orava nimeltä Piki loikki puusta toiseen etsiessään herkullista käpyä. Yhtäkkiä Pikin tassu osui johonkin kovaan ja oudosti kimaltavaan sammaleen keskellä. Hän kaivoi esiin pienen, pölyisen rullan, joka oli kääritty hentoiseen muovikääreeseen. Orava tarkasteli löytöään uteliaana ja huomasi, että rullan sisällä oli pieniä kuvia, jotka näyttivät vangitun valon välähdyksiltä. Piki vei rullan pesäänsä ja kutsui uteliaat ystävänsä katsomaan. Metsän eläimet kerääntyivät yhteen, ihaillen outoja ja kauniita kuvia, joissa näkyi heidän oma metsä, vanhoja puita, kukkia ja jopa joitakin heistä. Joku oli joskus tallentanut heidän maailmansa hetkiä, ja nyt he näkivät sen toisen silmin. Tämä löytö toi metsän asukkaille iloa ja vahvisti heidän yhteenkuuluvuuden tunnettaan. Filmirulla kätki sisälleen tarinan, joka yhdisti menneen ja nykyhetken, jättäen metsään uudenlaisen salaisuuden ja muistutuksen siitä, kuinka arvokas heidän kotinsa oli. Metsä tuntui nyt entistä elävämmältä, kun sen salaisuudet heräsivät uudelleen henkiin.